Tosiaan tuohon joutui tulostaa tommosen spaceri, että akku mahtuu tonne. Oon siis rakentanut isomman akun tonne, niin se on isompi kuin alkuperäinen. Sen takia ei mahdu. Pitää muistaa merkata nämä värijärjestykset näihin kaapeleihin, kun ne on yksivärisiä, niin ei sitten tarvitse selvitellä sen enempää noita. Tässä on semmonen ikävä ongelma, että nämä on liian isoja nämä kaapelikengät, niin mä keksin, että kuorii vähän tätä pitemmäksi ja pitäisi sitä vaan taittaa kahtia ja sitten tunkee sen tonne. Noin se meni sinne. Vaikuttaisi ihan ok:lle. Itse asiassa mä teen pienen testin, että onko toi oikeasti hyvä liitos. Katsotaan. Mä uhraan yhden tommosen kaapelikengän. Oho. Tuohon jää tommoset pienet jutut. No ne voi kyllä hioa pois. Mutta mua kiinnostaa, että mitä sit kun toi halkastaa, niin miltä se näyttää. Okei. Tää itse asiassa näyttää ihan hyvällä. Eli jos tää näyttää tämmöiseltä yhtenäiseltä kupariklöntiltä, että siellä ei näy yhtään noita säikeitä, niin siitä tietää, että se on hyvin kiinni. Se on hyvä. Moottoriohjaaminen toimii FarDriver 72680. Joo, 72680. Jatketaan vähän tätä hallianturikaapelia. Tää ei tosiaan riitä. Ei riitä millään. Muistin jopa merkata nämä värit tänne. Olisikohan se itse asiassa helpompi, jos laittaa tuon kumiin ensin tohon. Niin. Menihän se viimein siihen. Pikkusen oli tiukka. No, eipähän me ainakaan vesi sisään tuosta. Nyt tää sopii tähän näin. Hallit on tossa ja toi on kylläkin huono, että mä en saa tätä vedettyä tosta, kun tää on liian pieni toi reikä. Tai siis liitin on liian iso. Kumminpäin se nyt haluu sanoa, mutta pistetään vähän ledibaaria.